Škoda on menestyjä niin auton valmistajana kuin rallisarjoissa. 2018 oli Škoda Motorsportille todellinen mestaruuksien vuosi. Voittoja tuli lukuisissa mestaruussarjoissa ja MM-sarjan WRC2-luokassa Škodan tehdastiimi nappasi kolmoisvoiton. Fabia R5 on nyt kaikkien huulilla. Se on tällä hetkellä luokkansa menestynein auto. Mikä on sitten menestyksen salaisuus? Lähdimme Markun kanssa etsimään vastauksia Škodan kotikaupunkiin Mladá Boleslaviin. We are now in our headquarters of Škoda Motorsport. And the building, you can see, it's really brand new. We opened it last year. It's been established not only for our works team, but especially for our commercial program, for the building of the customer cars and for the customer service which we can offer from here. Reilun 2000 neliön toimitiloissa työskentelee noin 100 työntekijää. Tehdastallin autot ja myyntiin menevät R5 valmistuvat samalla käytävällä. Škoda kun panostaa nyt entisestään asiakasautoihin. Lähtöhinta on noin 190 000 euroa. How many, like in Air 5, you built it, 1 year, like in last year? We are roughly 260 cars and about 80 cars we produced last year. These are white-colored cars are for customers. Some of them are already smelling business sold out. Not only business, but passion and emotions for our factory also. Yeah. Škoda Motorsportilla on ollut viime vuosina aihetta hymyyn, sillä se on ollut WRC2-luokassa voittamaton 4 vuonna peräkkäin. This car, most known car from the last year, because when we celebrated our world champion title. And Kopecky is champion last year. Kopecky was champion last year, yeah, exactly. Tänä vuonna Škoda tukee entistä vahvemmin yksityistiimejä. Mutta suuremman tuen ja näkyvyyden Škodalla saa kuitenkin tehdastiimin autoa WRC2 Pro-luokassa ajava Kalle Rovanperä. It's really something special because we started the cooperation when he was 17. Now he's adult. He's freshly 18. Old man. Yeah. He's really a very talented driver with a huge passion for rally and for motorsport. And what I can see, he made many big steps in the last months and some technical skills around the car, his driving, his cooperation with the co-driver, to work in the team, and every day you can see some progress. I hope one day it will be the proper world champion. Tämä 18-vuotias rallilupaus on yksi seuratuimmista kuljettajista maailmalla. Kalle hämmästytti taidoillaan jo pikkupoikana ja niiltä ajoilta on muistona eräs unohtumattomimmista Teknavi-jaksoista. Onks Rovanperä täällä? On. Markattu kyytiin. Monta vuotta on ehtinyt kulua tässä välissä, joten oli aikakin käydä tervehtimässä Kallea. Hei, onks Rovanperä täällä? On. Markattu tänne. Hei katos. Hei, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Moro. Terve. Voi kuule Kalle, siitä on nyt 7 vuotta aikaa, kun me viimeksi nähtiin näissä merkeissä. Muistatko sen meidän tapaamisen Kuusamossa? Muistan hyvinkin, se oli ihan hauska aamu. Siis joo, sä olit 11-vuotias silloin. Tiedätkö mitä, se on muuten Teknavin kautta aikoin katsotuin video. Onko se 2,1 miljoonaa? Mut hei, paljon kuule muuttunut niistä päivistä. Olisitko koskaan voinut uskoa, että oikeesti työskentelet rallikuljettajana? No kyllä, mä se pystyy silloin uskomaan ja toivoo ainakin, niin se on hyvä, että ollaan tässä. Se on uskottavaa, niin. Niin se on. Silloin se tapahtuu. Juuri näin. Ja nopeasti alkoi tapahtua. 2016 tuli Latvian rallisarjan mestaruus, seuraavana vuonna 2 voittoa SM-sarjassa ja osallistuminen 2 MM-ralliin. Edessä oli sopimus Škodan tehdastallin kanssa ja 2018 Kalle sijoittui WRC2-luokassa 3. Ja Škoda toimii nuoren miehen työpaikkana tänäkin vuonna. Kuinka paljon te testatte täällä Tsekissä taas sitten? Jonkun verran. Monesti ajetaan tämmöiset normitestit tai kilometrejä, jos täytyy ajaa johonkin osiin, niin ne tietenkin ajetaan aina täällä. Ja sitten asfaltteja ajetaan paljon täällä. Minkälainen sun se normipäivä täällä on, kun sä joudut olemaan täällä tehtaalla? Monesti reenataan osien vaihtoa tai jotain autoa. Että ainakin minulla ja Jonnilla, kun ollaan aika kevyitä, niin meillä on kaikki varret kyyvissä. Että me pystytään vaihtamaan niin periaatteessa kaikki tukivarret, mitä pystyy vaihtamaan. Ja meillä on vaikka mitään esteetkin on mukana ja siellä pystyy aika paljon remonttia tekemään.
Kallen ja kartturi Jonne Halttusen työkaluna VRC2 Pro-luokassa on siis Fabia R5 nelivetokilpuri. Voimanlähteenä 1,6-litrainen turbomoottori. Hevosvoimia noin 300. Se on tosi helppo autoa ja siinä on helppo moottori, jos verrataan muihin R5:iin, se vääntää hirveästi. Se on tosi helppo niin moottori käyttää ja ajaa. Ja ainakin mulla on tosi siisti ajotyyli. Sorallekin aika keuleella yleensä ajaa ja ihan nätisti vaan. Niin kuin rataan. Niin, nokkeella vaan. Ja... Kalle etenee urallaan rauhallisesti vuosi kerrallaan, mutta tavoite on tänä vuonna selvä, luokkansa maailmanmestaruus. Onko sitten paineita lisääntynyt menestystavoitteiden myötä? Ainahan pitää nyt täysillä tehdä ja on parhaansa, mutta ei se mulle ole kauheasti muuttunut, kun mä oon aina halunnut tehdä asiat silleen, että ei ole kauheasti kyllä tullut mitään lisää. Sanotaan, että Kallella aika hyvin jalat maassa. Joo. Mä kyllä ja pidän. ainahan pitää olla paineita. Jos ei ole paineita, niin eihän silloin... Ei suoriudu. Ei Niinhän se on. Paineita ainahan pitää olla. Ja haluaa kehittyä autoon sekä itseään, niin sillä se voitto tulee. Näitä ammattikuskin elkeitä oli havaittavissa siis jo 7 vuotta sitten. Kalle antoi kyytiä allekirjoittaneelle. Pitää pää kylmänä ja keskittyä siihen, mitä tekee silloin, kun ajaa. Turvallista kyytiä tämä. Joo, tässä jääraalla. Näillä renkailla ei saisi vauhtia. Niin. Ja vuonna 2019 olemme tässä tilanteessa. Niin se oli 2012 Kuusamo. Joo, siellä oli viimeksi. Viimeksi oli siellä. Sama tilanne. Osataanko me pitää yhtään niin hauskaa kuin silloin? En tiedä. Kokeillaan. Silloin oli kyllä hauskaa. Oli. Mulla oli ainakin todella hauskaa. Muista vaan silloin, kun sun piti laittaa se talvitakki tohon Joo, selän taakse. selän taakse, että pääsit vähän korkeammalle. Ei tarvii enää. Tää meno Kuusamon jäljiltä vähän muuttunut. Meenakko? Melkein yhtä paljon mennään sivuluissa vieraalla. Joo, ja yhtä liukasta on. Mitäpä tähän voi enää sanoa? Nuoren miehen auton käsittelytaito saa meikäläisen hiljaiseksi. Ei saakeli sun kahti. Kyllä sä välillä kässäriä käytät. Kyllä sitä välillä joutuu. Nykypäivänä ajetaan mahdollisimman paljon keula edellä, joten nyt menee Kallella enemmänkin näytösajon puolelle. Joo. Vähän herkuttelee. Kyllä tässä vehkeessä potkua riittää. Irtoaa mutkista kuin räjähtämällä. Kallea sen verran tuntien odottelen koko ajan, minkä loppuyllätyksen hän tekee. Hemmetin nuoriso. Oliks hyvä? No, mun mielestä oli ihan kiva. Kiitos sinulle. Kiitos. Tehdään 10 vuoden päästä uudelleen. Tehdään vaan. Katsotaan mitä silloin on ollut. Joku se... Vaipat mulla ainakin.